ollaan tänään täällä Motorshow-messuilla Porissa ja mulla on tässä vieressä Matti Puurtinen Simexiltä. Puhutaan vähän kotihipistä ja kysellään vähän visaisia kysymyksiä. Ihan ensiksi Matti, mikä sut ajoi Poriin? Me tultiin tänne Hipistoren osastolle esittelemään Denonin monihuoneen järjestelmää. Ja Hipistore on meidän hyvä jälleenmyyjä täällä Porissa. Ja nyt kun täällä, varsinkin kun täällä on asuntomessu tänä vuonna, niin sen tiimoilta sitten tultiin vähän esittelemään valmiiksi jo tuotteita. Kyllä, kyllä. Ihan kysymyksenä tuohon jatkokysymykseen, että onko asuntomessuilla tulossa heosjärjestelmiä? Pääseekö niitä tsekkaamaan sinne? No näillä näkymin kyllä joo. Ihan kaikki ei ole vielä lukkoon lyöty, eikä ole sitten voida julkaista kaikkea, mutta näillä näkymin kyllä on tulossa. Kyllä, ehdottomasti täytyy siis sielläkin lähteä meidänkin käymään katsomassa, jos siellä semmoinen järjestelmä on. Mutta meillä nyt täällä on ilmeisesti heosjärjestelmä esitetty. Kyllä. Mennään katsomaan sitä. Eli tässä meillä on heosseinä. Kerro vähän lisää. Meillä on täällä nyt oikeastaan esittelyssä niin kuin se, mikä nyt ehkä tämmöinen suurin hitti on, mitä paljon kysytään. Eli monesti halutaan kotiteatteri, mutta halutaan langattomasti sitten kotiteatteri. Ja meillä on mahdollisuus tässä nyt järjestää se, että meillä on television yhteyteen sitten laitettu tämmöinen heosbaari, mikä on soundbaari, mikä hoitaa etukaiuttimien viran. Sen jälkeen me pystytään sitten langattomasti sinne laittaa sitten subwooferikin mukaan. Ja me voidaan kytkeä sitten takakaiuttimet sitten tänne langattomasti. Ja ne voidaan laittaa sinne sitten esimerkiksi katon rajaan kiinni telineillä sitten virtajohtoon, tai sitten voidaan käyttää jopa akulla sitten niitä sitten täysin langattomasti. Mutta se, että sähköjohtoa välillä ainakin tarvitaan, mutta se, että tiedonsiirto tapahtuu sitten langattomasti laitteiden välillä. Kyllä, kyllä. Mitäs tämmöiset maksaa, jos niinku haluaa lähteä ensimmäistä juttu? Totta kai, jos se koko järjestelmä ottaa, niin se voi olla ehkä vähän kalliin. No jos ihan koko järjestelmän nyt nostaa, että lähdetään tuosta soundbarista, subbarista, noista takakaiuttimista, niin puhutaan noin 2000 eurosta. Mutta se, että pelkästään tuommoinen kaiuttimen maksaa alkaen 270 euroa, ja että niillä pystyy sitten aloittamaan koko tämän järjestelmän, ja se, että kun maksimissaan 32 niin kuin huonetta voi olla sitten käytössä kokonaisuudessaan, niin sitä voi sitten pikkuhiljaa laajentaa. Et meillä on tuon Heos 1 kaiuttimen lisäksi, niin meillä on tarjolla täällä sitten Heos 3 kaiutin, mikä on noin 100 euroa sitten kalliimpi. Heos 5 kaiutin, mikä on noin 450 euroa, ja sitten Heos 7, mikä on sitten noin 600 euroa hinnalta, niin nämä tulee sitten isompana, ja niillä voidaan sitten pitää jo sitten takkahuoneen tai olohuoneen tai joku muun tämmöinen yleisäänentoista sitten voidaan tehdä sitten tätä kautta. Kyllä, tosi mielenkiintoinen. Mä oon itse päässyt myös testaamaan myös näitä tuolla Hipistoressa, näitä kaiuttimia näitä, ja se, että sä saat siihen sen kännykkä-applikaatioon, jotka pystyt suoraan säätämään niitä, niin on niinku next level juttua oikeastaan. Kyllä joo, tämä oikeastaan helppokäyttöys on siinä, että tarkoituksena on laittaa laitteet hyvinkin pitkälti piiloon. Me voidaan laittaa uppokaiuttimia esimerkiksi sitten, mitä voidaan laittaa keittiön kattoon tai minnekä tahansa sinne asuntoon. Me laitetaan vahvistimet yleensä tekniseen tilaan piiloon, mistä ne sitten vaan johdotetaan sitten rakennusvaiheessa. Meillä on ulkokaiuttimia olemassa sitten, mitä voidaan käyttää saunassa, terassilla esimerkiksi äänentoistossa. Ja kokonaisuudessaan laite on äärimmäisen yksinkertainen, että me otetaan käytännössä vaan avataan Heos-applikaatio, ja jonka jälkeen meillä näkyy täällä sitten kaikki tilat, mitä meillä sitten on. Jos me esimerkiksi halutaan kuunnella musiikkia vaikka sitten keittiössä, niin me valitaan keittiö, jonka jälkeen me valitaan sitten, että mitä me halutaan siellä kuunnella. Me voidaan valita sieltä Spotifyta, nettiradioa, musiikkia, mikä on puhelimessa, mikä on USB-tikulla, omalla verkkokovalevyllä, mitä tahansa siellä voidaan kuunnella. Sen jälkeen me sitten vaan täältä enää sitten ohjataan sitten sen volyymen tasoa ja laitetaan sitten musiikki sitten pyörimään sitten sieltä. No sitten viimeisenä kysymyksenä vielä 2018 ja kotihipi, miltä näyttää tällä hetkellä? No kyllä sinänsä markkinat näyttää niin kuin ihan, sanotaanko, haasteelliselta, mutta kumminkin hyvinkin pitkälti näyttää positiiviselta sitten markkinat. Ja uskoisin, että tämä nimenomaan rakentamiseen, että ihmisen lähtisi mukaan rakentamiseen ja varsinkin rakennuksen niin kuin tarpeeksi aikaisen suunnittelun. Siinä vaiheessa, kun asuntoon suunnitellaan sähköä, niin siinä vaiheessa myös pitäisi sitten ruveta suunnittelemaan sitten siinä sähkösuunnittelun mukana myös niitä äänentoistoasioita, niin kaikki pääsisi paljon helpomman. Kyllä, ehdottomasti. Ensin säätellään, mihin ne kaiuttimet tulee ja kuinka monta. Kyllä, että siinä vaiheessa, kun kattoja ei ole tehty eikä ole seiniä, niin siinä vaiheessa se kaiutin, johon vetäminen on huomattavasti paljon helpompaa siellä asua.
kyllä. Me päätetään täältä tähän Multaxo-messuusta ja tää on 4 asti vielä auki ja sitten lisää netissä. Kyllä. Kiitoksia. Kiitoksia. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on. Morjestaan.